Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille. Tänään pelataan taas custom mappeja. Ja tänään vuorossa on Vexin tekemään Super Hostel 8 Nightmare Realm. Ja jos minä oikein muistan, niin tää on kaikista vaikein kaikista Super Hostelin mapista, joten me kerään heti jo vähän resursseja tästä. Tää saattaa nimittäin loppua lyhyen tää sarja, niinku valitettavasti viime sarjakin loppui lyhyen. Mutta se oli spawnin virheen takia, minä en ymmärrä mitä tapahtui. 257 korkean katon päälle spawnasin. Niinku ihan niin vaan. No, toivottavasti. Sitä ei käy tällä kertaa. Oho, laitetaan tyymeni itemis pois, sitä me en tuu käyttämään. Eli säännöt. Täydennä toi Victory Monumentti. No työ tiedätte nää säännöt ja työ voitte lukea ne tästä kuvasta. Pausittakaa nyt. Joten nyt jatketaan. Miten? Legendary, se on edellinen mappi. Romhack Harness. Voi voi. Tämän mukaan meillä on hyvin hankala alku heti alusta lähtien. Tarvikkeita. No voi hyvä luoja. Ämpärejä. Otetaan paristakin ämpärejä. Ties vaikka mitä niillä voisi tehdä. Ämpärit on yleensäkin niitä hyödyllisiä, yleishyödyllisiä tarvikkeita. Mä en tiedä muuten, onks me netheristä tällä hetkellä, katsotaanpa. Ei, kun tää on Plainsi, mien on netheris. Okei. En tarvitse tollaista. Katsotaas. Yhteisö äänesti, mitä Super Hostel 8 haluaa olla. Todella vaikeaa avoin maailman mappia. Pimeä ja demonin näköinen maailma. Oi oi oi. Tää ei voi meinata hyvää. Mennään sitä tänne ylös. Uusi hänky sen mieltä. Jop, jota kuten muistatte, kaikkea voi rikkoa. Joten mie en riko mitään sääntöjä. Kaikkea voi rikkoa. Ja tuolla on kastispawneri, mikä on aktiivinen. Noin, nyt se pysähtyy. Paras siirtyä vähän kauemmas. Otetaan ne tikkaat tästä oikeastaan. Laitetaan renderi vähän pienemmälle. Minusta tuntuu, että have fun. Kannibalisiin. Minusta tuntuu, että toi teksti ei voi meinata mitään hyvää. Otetaan vähän tukkia tästä heti. Mitä? Toivottavasti täällä ei ole mitään vaarallista ansaa täällä olla. No, pitää vähän katsoa. Pitää varoa. Otetaan muutama tukki tästä ainakin heti alkuun. Täällä on varmaan joku tientiä ansa heti. No. Katsotaas. Mitäs mä päästän? Otetaan ne tikkaat silti. Otetaan toi ark... emme sitä voi ottaa. Koska sieltä tulee ne kaikki... kaikki ämpärit. Ja niitä ämpäreitä saattaa oikeastaan tarvii jossain vaiheessa. Otetaan noin. Näin. Mie en usko, että täällä on kobleja missään. Mut otetaan nyt silti noin. Tässä toinen puu miekka vielä. Ja sitten... tehdään vielä toinen toi hakku. Noin. Noin, nyt me voisin vilkaista ulos. Tupla ovet, hienoa. Oi oi. Tää on vähemmän kuin hyvän näköinen paikka. Ouch. Milläs vaikeustasolla me oikein? Ootas, helpoin. Todellakin pelaan helpolla. Me lyön... tiedän teitä. Juokse. Juokse, juokse, me kuulen sähinän.
tuhoa mun taloa. Se tuhos mun talon sitten täysin. Mukava tollain pikku kuoppa. Oi, mun varmaan kannattais veistää. Otetaan tästä vähän palikoit nopeasti. Noni, siellä on kaasti. Tuolla on chesti. Siellä on pakko olla jotain hyvää. Muuten tää menee ihan pieneen tää TNT:tä. Onks tää koko paikka laitettu täyteen TNT:tä? Herra jesta, mitä ihmettä. Oh, ai kato, joo, sattuisko olemaan vaikka vähän tuluksi. Otetaan vähän lisää tätä. Ja sitä tiettäkö mitä, minäpä laitan short plus 16, silloin minä näen 80 palikkaa. Mitä? Zombi pysy poissa. En minä saa ruokaa sinut. Tuu tänne, ouch. Ymmärrän käsitteen. Vaikea mappi. Nyt. Oi oi oi. Pysy poissa, liian vähän heltti. Leipää, kivityökalui, hyvä. Ja sie pysy poissa nyt. Oikeastaan jos mä saan sen räjähtää, niin se antaa mulle palikoita. Noin, hienoa. Ja redstoneja. Paljon redstoneja. Katotaas hieman. Kivihakku ton tilalle. Kivi miekka ton tilalle, ruoka. Ai niin, on loputkin työkalut. Voisi vaikka ottaa. Kirves on parempi kuin ei mitään, jos miekkaa tullaan. Sillä, mikä se oli? Timanttilapioa tekee yhtä paljon damagea kuin puumiekka. Mut sit taas timanttikirves tekee yhtä paljon damagea kuin rautalapio. Joten se on oikeastaan aika hyödyllinen. Mikä tuolla on? Siellä on jonkinlainen rakennus. Ja niin on tuollakin näköjään. Ja niin on tuollakin. Mikä tuolla on dispenser? Eli on spawnereet. Oi oi oi, se on joku pommipaikka varmaan. Ei, mut tuollakin on chesti. Käy kattois. Mun ei varmaan pitäis kyllä juosta, mut on pakko. On pakko tehdä näin. Otetaan sitten glowstone, tiedättekö mitä. Koska mulla ei oo mitään muuta valastusta tällä hetkellä, kun niitä glowstonen on pakko kelvata. Ja jos mä saan niinku vaikka stacking glowstoneekin, niin se oikeastaan valasee aika pitkään ja pitkään ja hyvin. Hairam. Turvallista valaisua. No joo, nyt ei oo mainoskatkona. No niin, katsotaan. Paljon mä sain tätä. Kerätään ihan reilusti. Sillä tätä saattaa tarvia. Enemmän kuin mä tiedetään. Paljon tästä tulee oikein? 29 glowstoneja. No ei huonommin, ei huonommin. Mitä täällä on? Hyllian Monument Supply Chest. Kylttei, lisää glowstoneja sen mieltä. Ai torchei, kiva. Laitetaan vähän ämpäreitä sinnekin. Hei, ja palikoita. Miten tähän mun tukikohdan? Mut se pitää suojata gusteilta. Täällä on kaikki nämä palikat. Vitsi, koble olisi kyllä hyvä. Kastit ei pystyis räjäyttämään sitä ja se olisi muutenkin yleenomaisen turvallisempaa kuin tää lasi. Lasin on pakko kelvata nyt. Katotaas. Ai, nyt mun toppu lasi. Horanjota, hyvä. Ja se voisi vielä vaikka syttää tulee silleen, että jos mikään spawnii tänne katolle, niin se on siinä. Mistä tää mappi on laginen? Sille ei voi minkään tietysti 1-2-5, mutta toivottavasti, että nyt jos pystyy katsomaan, koska me ei pysty pelaamaan kyllä, mutta se on varmaan ylenomaisen tallentamisen tuloksena oleva täyttynyt kovalevy. Kokeillaan vielä vähän, laitetaan tänne päin. Noin, minulla on täyden suoja. Kasteja ei kaikkia yllätyksellistä vastaan. Melkein täydellinen. Laitetaan glowstone enää. Noin, yllättävän hyvä suoja.
kaikkia vastaan. Paitsi että sinne voisi spavnia pigmenä ja ties mitä kaikkea turhaa ruinaa. No niin, häivytään täältä Airam-saarelta. Mennään tänne. No, täällä on näitä zombeja. Tiedätkö mitä sijoit? Häpeä koko Minecraftin maailmalla. Missin se antoi lihat? Siellä on liha. Hyvä. Ou! Oh. Menkää pois, menkää pois, menkää pois, menkää pois. Taasko räjähtelee? Pysyt poissa. Ärsyttävän lentävän. Ja siellä oot toinen kans niin ärsyttävä ihminen Minecraftista, mitä voi löytyä. Sitten mun pitäis... Ai! No, se siitä puusta. Toivottavasti täällä on jossain lisää. Ei aktivoidu kastispawneria, kiitos. Tuolla näyttää olevan villa. Mut sit taas siellä on kastispawneri 1, 2. Miten mun on niinku tarkoitus päästä ens tonne? Oikeastaan kerätäis vähän tätä, me käytin kaikki tohon mun suojaa, se ei ollut ehkä täysin fiksu teko. Otetaan vaikka stäkki tätä. Tästä ei tule todellakaan käymään hyvin. Voi voi. Nää tällaiset mapit on yleensä tosi kivoi pelata. Ja siis just sen takia, koska joka 10 minuutti, kun kasti ampuu sinut ja siihen raivoat sun näytölle, niin sen takia ne on kivoi pelata. Joten olettakaa sitä paljon tämän sarjan tulevaisuudessa. Koska minä olen vannut tekemään, pelaamaan tämän mapin loppuun asti. Ja me aloitan alusta, jos joku glitsi alkaa vaivaamaan. Niin me aloitan alusta, kokonaan alusta, tämän mapin. Joten, jos siinä on putoaskeleton, niin putoa. Me viitti hypätä alas tietsiä, kun se on siihen tiellä. Me tiedän, että me pystyn varmaankin selviytymään tällaista hypystä. Oota se, mitä ihmettä nyt täällä on tota, nopea kirkas. Fuck off. Ai niin, junk update, niit on, ei. Junk updated. 2. Noni, heti on FPS korkeampi, jos sanottais. Toivottavasti jos pystyy katsomaan sen aika. Mun on pakko hyvätä sinne. Oikeastaan tehdään sitä näin pien silta tähän. Etten vielä vaan vahingossakaan putoa. Sit se on vaan... Adios. Heti leivän jälkeen. Creeperi räjäytä toi. Ei, peli, älä lakaa. Joo. Voisin sanoa tilanteeni olevan heikko tällä hetkellä. Noin. Toi meni huonommin kuin yllättävän. Oi lue. Toi meni yllättävän huonosti. Nyt jos joku mikään ampuu minua, niin me on niin kuollut kyllä. Mitä ei näytä olevan jäljellä. Onks tuolla jotain? Ah, siellä on joku alue. Noi tiilipylvät meinaa aina alueita. Me en näe ketään muuta. Täällä sisällä kuuluu olevan jotain. Tää on varmaan ontto tää koko paikka. Tai sitten ne on tossa. Mä pois sinä kans. Putoa. Mene pois. Nyt jos joku skeletoni ampuu, niin tästä ei tule mitään hyvää. Paras valastaa, että vähän muuten tästä ei tule mitään, että ne vaan spawnii kukaan lisää. Oi oi, joku senässä. Älä nyt. Täällä on just näitä aukkoja, mistä putoaa maailman tyhjyyteen. Niitä varmaan kannattaisi välttää.
Tuolla on toi meidän hieno suoja. Tuossa näyttää olevan jotenkin. Se ei ole vielä aktivoitu. Onks se nyt? Toi spawneri varmaan aloittaa jotenkin placeien spawna. Oi, toi kai on hyvä juttu tietenkin. Pakko. Yrittää mennä sen tuhoamaan. No niin, tuhas nyt. Ja nyt tukitaan tie perässämme. Kiitos. Sitten jos tehdään portaat tonne huipulle. Me haluun, mitä ikinä tuon spawnereissa onkaan. Koska niistä voisi olla oikeasti hyötyä. Nyt ihan rauhalliset vaan. Noin. Ai niin, no, mulla on yksi modi, mä laitan vaan tonne ton. Nuolia. Nuolia. Hui. Heitetään. Älä ammu minun, kun sä tiedät, että sieltä osuu. Nuolia. Nuolia, nuolia. Otetaan paljon näitä. Ämpäreet mien taas tarvii noin paljon. Spider-Eye. Noin, nyt on nuoli. Me pois, me pois. Ihan rauhassa vaan. Okei, siellä on jonkinlainen kasti. Yrittää hyökätä minuun. Tästä tulee ole huono. Ei, älä lakaa nyt. Eli älä lakaa nyt. Jos teet mitä vaan, niin älä lakaa nyt. Koska tää mappi on niin hitsin hankala, että joku skypettää just mulle. Pysy poissa, spideri. Kuka ei tykkää sinusta, spideri. Oh, kiitos, kasti. Ui. Itse kun näet kaikki mobei on täällä ympärillä. Tuleeko se creeperi? Okei, nyt asiat ei näytä kauhean hyvältä. Mut tästä voidaan vielä parantaa. Olen samaa mieltä. Miksi täällä on glowstone? Onko se chesti? On. Yes. Oh.